No terve, se on juttu aina täällä taas ja neljä minulla on uuden videon parin. Ja tämä video on ja menysblogi. Mä oon jättänyt muutama kuukauden ehkä tämä käymään rauhaan. Ehkä muutama kuukauden siksi, koska mä oon mitä loma. Täällä pitää, niin kuin tänne tulee minä. Ajattelin pitää lomaa. Niin. En hyvästi kämppä. Ja silleen. On vielä avaimet, mut. Mä ajattelin kyllä vielä tulla tänne takaisin jossain vaiheessa. Sitten kun se aika koittaa. Niin. Lähde. Mä menen tonne. Ehkä. Eli en nyt miettää aikaa. Niin. Riitän nyt viettä aikaa. On sitten kitaran ja vahvistimenkin mukka. Koska mulla on ensi viikolla kitaratunti, niin näin sit ottaa kitaran messi, ettei se jää vahingossa tänne. Joo, mä kun mä valvoisin koko yön, mun tarkoituksena olisi pelata yksi vähän meemäinen haulikko kultaseksi yöaikana. Ei, älä. Niin. No, siinä kävi, että mä en saanut sitä meemäistä haulikkoa. Oi, se oli meemäinen haulikko. Joku Tokele niminen. Mä en muista sitä nimistä. Se oli nyt vaan. Joo. Oho. No. Ei kai toi kunnolla edes näkyy. Kun puhelimessa ei oo siinä hyvä. Kumman puolella tää nyt on? Mene sekaisin. Sekaisin. Mä en... Joo, mä tosiaan aion jättää kämppä rauhaa mulla. Mä olen syönyt kunnon ruoka jo. Ja. Mä vaan varmistin mielen ensiksi kaiutin ulos. Tai tämä. En mä vielä viitti mielen ulos, jos kaiutin ei kestä. Mä katsoin jo tuleeksi jimeällä mukka. Näin jos tuli. Ovi kiinni. Nä, no niin kuin jimeällä. Näin jos tuli. Joo, mä ajattelin tänään lähtee. Joo, nä, tuli. Jos olis jäänyt, niin se olis katastrofi. Ei oo taksimia tullu. Älä ihme, mitä näin kovasti helisee välillä. Se on mun mieliala, jolla etosetti, joka helisee. Joo.
Eli tämmönen. Muutama päivä olen unohtanut ottaa. Eli maanantai, tiistai. Joo, viisi. Okei, suikko. Joo. Torstai mä otin tänään. Juu. Tässä odotellessa taksia. Kun vaan tulis. Kun vaan tulis. Juu. En tiedä, onks nämä oikein päin on yhdessä, kun taskut on oikein päin. Vihdoin. En mä vissi kerkeä mennä juomaan. Ehkä. Tai mä äkki. Ai hitsi, mun piti pakata ruuatkin mukano. Se ei nyt jää, kun ilasin jo taksin hakema. Mutta se pitäisi ostaa ensin olla käsikseni uuden mopin, koska siis striimi aikana siivoushetkessä vähän niin kuin se hajos. Kun se on niin ruosteinen. Ai niin on valot, mitä sammuttaa. Ai keittiäs ei ollut enemmän valoja päällä. Joo. Mitä taksilla viipyy? En mä tiedä mitä hänellä viipyy. Joo. Mitäs tänään te aiotte tehdä? Mua kiinnostaa. Vois vaan laittaa, että hyvästi kämppä. Niin kuin sulkuisiin. Aluksi mä laitan, että hyvästi kämppä sinulle sulku. Niin vähäksi aikaa. Ei oo niinku sille klippeitti, mitä lienen kato. Juu. Kerkesi hyvin juoma. En tiedä miksi mä join, mut siis vettä ei mitään kossu, kun mä en juo mitään kossu. Eikä mitään alkoholisoitaa juo mitään. Vaikka mä olisin 19, mut silti en mä tykkää juoda mitään oli. Tai edes polttaa tupakkaa. Yäk. En tykkää. Ei oo mun juttu. Juominen. Tää on aina täytyy olla niinku siellä auki. Niinku tälle. Että päässä sisälle. Koska tässä ei oo sinussa niinku lukon paikkaa. Et sen sais auki. Ei oo vissi sisäpuolellakaan. Ei oo. Olisi jo taksi. Nyt pääsis lähtemään.
Juu, mä oon lopetan näin. Tykätkää, tilatkaa, kommentoja. Se on moikka!